ohjaus aloitetaan. Hakemalla alkos 3 vartin kossu. Sit mennään pusto ottamaan pohja ja kelaan täyttämään lappui. Kun pääset tiskille, virkailija ei saa mun töhäryksyt mitään selvää. Se kelan käytäntö ja mulle selvettää. En ymmärrä niistä yhtään mitään. Kysy milloin hakemus astuu voimaan. Ja huomaan etten kykene kommunikoimaan. Soperan sekavia, virkailija kyllästyy. Ja pistää hakemuksen jatkokäsittelyyn. Sit mennään ottaa lisää viinaa. Ja mennään sosu täyttämään hakemus. Kehus on sun tätiä, sulla on hyvä takamus. Et tule kumin viinaas, purkupaskat housus. Heilu sossus, rommi tulo kädes. Niin vartija tulee sanoo, tää ei oo mikään baari. Sano tiedän, siksi mulla onkin nää omat juomat mukana. Tykkään hengaa kännissä, virastoissa. Tykkään hengaa virastoissa, humalassa. Se on monimutkaista ja virtaa. Kaverini saa aikaa jupaka, kun sytyttää pankissa tupakan. Muuten kas ei anna meistä kovin hyvä kuva. Kuulistelee, hillu ilman paitaa. Joku sanoo, vittu viekää toi pois. Täältäs menee kusee pankin oven eteen. Tääs vaiheessa alkaa muistin pätkii. Mut pitää vielä palauttaa kirjastoon kirjat. Kun on läpi käyty joka virastoon, niin on niin väsynyt, et saa mun kirjastoon. Ja kello on 12.30. Ja kello on vasta 12.30. Tykkään hengaa kännissä,